Kyproksen reissun tokapikana päivänä lähdettiin heti aamustutkiin lähipaikkoja. Aika rauhallista. Näin aikaisin me ei ollakaan oltu liikkeellä. Siellä on kalastaja ihan paraatipaikalla. Tuolla on siis luolia. Tonne me halutaan nyt. Reitti näyttää aika pelottavalta. Hyvä ajoitus. Me saatiin just rauhassa otettua ehkä sellainen 100 kumaa ja sitten ne läjähti tällainen saksalainen 10-henkinen, 12-henkinen, 15-henkinen ryhmä. Me otetaan niitä IG-bängereitä. Mä en oo kyllä hyvä postailee IGC, kun mä aina poistan sen sovelluksen. Piti tossa vähän ohjeistaa ja muita henkilöitä, koska ne tulee vaan tähän ja sitten ne jää tohon yläpuolelle ottaa kuvi. Ne ei tajua, että tonne luoliin, tonne alas voi mennä. Sitten mennään aamupalalle, jos vielä ehitään. 11 minä aikaa. Ensimmäinen työsetti tehty. Lähdetään pikkukylään syömään, nauttii. Kun googlaa Kypros tosi monesti, tulee kuva tästä tai vastaavasta kirkosta. Pieni valkoinen kirkko sinisillä katoilla. Ja onhan se kivan näköinen. Tässä on vähän drone-kuvaa. Brum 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 brum. Tää on täällä maahan kaivettu alttari. Nyt saavuttiin Nissi Beachille, joka on ehkä yksi Ayia Navan ja koko Kyproksen tunnetuimmista paikoista. Ja tää on 500 metriä valkoista hiekkaa ja puhdasta vettä, mutta tää on kyllä sellainen paikka, missä mä en viihtyis koko mun lomaa. Täällä on todella paljon väkeä. Toi ranta on aivan täynnä ja jotenkin ei kyllä puhuttele mua, vaikka onkin kivan näköistä. Napataan pienet lounaat ja sitten toivottavasti ehditään vielä nauttia auringosta ja lämmöstä. Tos vastapäät on Ayia Navan saari. Mä käyn vähän uiskentelee. Pääsisikö sinne kattoo? Tultiin vielä auringonlaskun ajaksi kuvailemaan patsaspuistoa, joka näyttää kyllä todella maagiselta tässä auringossa. Siis tää valo on ihan mieletön. Sinne se aurinko meren taakse menee. Hirveä kiire ottaa näitä kuvia. Tää oli kyllä nyt äärimmäisen onnistunut mission. Yksi parhaista kokemuksista täällä. Mikki sanoi itsensä irti, mutta vikanillan kunniaksi meidän piti mennä ravintolaan. Oltiin kuitenkin 2 viikkoa käyty lähes joka ilta ravintoloissa, joten päädyttiin volttaan. Tää oli meille tyypillistä, kunnon meksikolaista safkaa. Ellan viimeinen päivä, laukut on pakattu ja lento lähtee tänään vasta 8:00, joten tässä on hyvä aika vielä eksploorata tätä Kyprosta. Me mietittiin aamupalalla, että mitä me halutaan nähdä vielä Kyproksessa, siinä lähialueella. Ei oikein ollut mitään, mitä me ei oltais nähty, paitsi sitten Nikosia, eli pääkaupunki. Mä olin ajatellut, että ei missään nimessä tulla näin kauas, mutta sitten toisaalta tänne ajo reilun tunnin. Eksyttiin jollekin pääkadulle ja kyllä vaikuttaa heti siltä, että tää on vähän isompi kaupunki kuin mikään noista, missä me aikaisemmin ollaan oltu. Tuolla on Turkin puoli. Mä mietin, että mihin kaikkialle nämä jonottaa, mutta tässä on siis tosiaan Turkin ja Kyproksen raja tai Pohjois-Kyproksen ja Etelä-Kyproksen raja. Tää maa on siis jaettu 2 osaan ja tää on ainoa pääkaupunki koko maailmassa, joka on myös jaettu 2 osaan ja tossa se raja menee. Tultiin ravintolaan, joka näytti hyvältä ja joka oli aivan täynnä. Otettiin täältä ne 2 henkilön meat platter ja me tiedettiin, että se tulee olemaan iso, mutta tässä on nyt niin paljon syötävää. Katsotaan, miten paljon jaksetaan. Noin paljon jäi. Ei jaksanut enempää. Se on takeaway-boksi. Täällä Kyproksella on tavallista, että ravintoloista saa todella isoja annoksia ja sen takia tuollakin oli valmiina doggy bagit, koska jengillä on tapana ottaa ruokaa messiin. Tuon ravintolan hinta oli 24 €, mikä on mun mielestä aika vähän. Ja se mikä täällä on koomista, niin kaikissa noissa vaateliikkeissä myydään jotain pipoja ja toppatakkeja ja kaulahuiveja, vaikka täällä on 25 astetta. Niiden talvi on tulossa ja ehkä ne tarvii pipoja. Ellan lento on 2 tuntia. Tultiin lentokentälle. Mä hyvästelen, koska munhan lento ei lähekään tänään. Mulla ei oikeastaan ole edes paluulentoa, mutta
vähän ehkä yksinäinen fiilis tulee nyt. En mä oo koskaan ollut näin pitkään. Tai enhän mä tiedä kuinka pitkään mä oon, mutta ihan yksi. Mitenköhän Ella pärjää ilman mua? Näettekö te ton tuolla taivaalla? Wow. Mä luulin siis, että joku lamppu välkkyy. Siellä on kuule Zeus, Ukkosen jumala ja Poseidon. Hyvin selvittiin check-inistä. Laukkukin oli oikein painoinen, vaan 21. Vaikka ajateltiin, että se on varmaan joku ylipainoinen. Tänne tullessa se oli mitä, 25 kiloa. Niin, se oli ylipainoa, kun tultiin tänne, nyt se on pienet. Tossa on turvatsekki ja nyt on aika sanoa Ellalle heipat. Moi moi, moi moi, moi moi. Sinne meni Ella Suomeen, tänne jäin minä Kyprokselle. Tästä alkaa nyt ihan uusi seikkailu. Ja vieläkin salamoi. Näittekö te?